Yes, tervetuloa uuden videon pariin. Yes, mun kanavalla mä alun perin miettisin tehdä englanniksi videoita, koska mun frendi sanoi, ja sä tiedät, että aina kun frendi sanoo jotain, niin sä oot silleen wow. Mut sit mä tulin siihen lopputulokseen, että mun suomen kieli on niin paljon parempi, että mä ajattelen jatkaa tätä kanavaa suomen kielellä. Kanava ei ole iso, kanavassa ei ole montaa tilaajaa. Kanava on vielä pieni, tosi pieni, minimipieni. Mutta juttu on siinä, että mä vähän nyt tässä kerron, että mitä mä tuun tekemään tähän kanavaan, minkälaista sisältöä. Ja se sisältöhän pitää olla semmoista, mikä kiinnostaa katsojaa, eikä vaan semmoista, että joo, tää meni treenaamaan ja wow, sillä on iso haba ja tämmöistä. Vaan mä kerron hiukan tässä videossa, että ai vitsi mun käsi väsy, mun pitää hankkia semmonen, mikä tää on, kameratelinne tai mikä tää on. Mut anyway, mä kerron tässä videossa nyt teille, että miksi minä, kuka mä oon ja mitä mä teen. No mä oon turkulainen jantteri, 24-vuotias. Työkseni mä teen myyntipäällikköhommi markkinointifirmalla ja kova käymään salilla. Entinen urheilija, tai no nykyinen urheilija, lasketaanko salilla käymistä urheilemiseksi, no lasketaan varmaan. Ja sitten tykkään paljon tehdä sosiaalista mediaa, me ollaan joskus tehty friendien kanssa, mutta nykyään ei tehdä ja sitten mä päätin, että koska mulla jäi pari tuntia ylimääräistä aikaa mun elämässä, niin alkaa tekemään somea. Mä ajattelin pistää tänne kaikkia videoita, kun mä käyn ulkona kavereiden kanssa, jos käydään stadissa tai Lapissa tai laskettele tai jos on jotain tämmöistä niinku ekstra juttuja, mitä tehdään, niin mä ajattelin droppaa ne videoihin. Ja laatu varmasti on heikko, ääni varmasti ihan. Mutta tämmöistä perus, ei vaan vlogaamista, vaan semmoista, että siinä on myös muutakin sisältöä. Mä tuun antaa paljon treenivinkkejä, eli jos sä käyt salilla tai urheilet paljon, niin kannattaa myös seurata tätä kanavaa, koska mä tuun antaa paljon vinkkejä, mitä saliin kuuluu. Mä oon itse käynyt salilla 5 vuotta ja on oppinut paljon asioita, mitä moni ei kerro. Moni salityyppi ei kerro. Moni vaan haluaa mainostaa niiden sitä firmaa ja imagoa, mutta kun moni juttu, mitä ihmiset ei tiedä. Vitsi, tää mun käsi kuolee. Onkohan täällä mitään? No ei kyllä ole, ihan sama. Mutta siis moni juttu, mitä ihmiset ei kerro. Miten joku liikerata menee ja näin poispäin. Netti on pullollaan kyllä niitä, mutta mulla on omat kokemukset ja näkemykset, miten jotkut asiat toimii eri ihmisillä. Mutta ota kanava tilaukseen, me tullaan käymään biljoonia asioita läpi. Ei tule tylsää, laatu tulee varmasti paranee ajan kanssa. Ja käsi ainakin väsy ja kuoli, mutta siis joo. Ota kanava tilaukseen ja tässä se lähtee liikkeelle. Ja nyt me tehdään suomeksi. Eli sori, jos täällä oli yksi enkku ihminen, niin mä oon pahoillani, mutta nyt me tehdään suomeksi.